Tällä videolla käydään läpi, miten voit omalla toiminnallasi lisätä asiointipalveluiden turvallista käyttöä. Kun käytät asiointipalveluita, joihin kirjautumiseen käytetään vahvaa tunnistautumista, osoite kannattaa kirjoittaa kokonaisuudessaan tänne osoiteriville, niin tiedät pääseväsi oikealle sivustolle. Kun kirjoitat palvelun nimen hakukenttään ja jos kirjaudut sisään hakukoneen tarjoaman linkin kautta, lisääntyy riski päätyä huijaussivustoille, jotka ovat usein hyvin aidon näköisiä. Huijaussivuston voi tunnistaa esimerkiksi virheellisesti kirjoitetusta internet-osoitteesta tai poikkeavasta ulkonäöstä. Hakukenttää voit käyttää hyvin kaikenlaisen tiedon hakemiseen, jolloin ei tarvitse kirjautua sisään esimerkiksi omilla pankkitunnuksilla. Kun haetaan tietoa, hakutuloksissa voi näkyä myös ostettuja mainoksia eri sivustoille ja eri tuotteista. Mainosten seasta voi joskus olla huijaussivustoille vieviä mainoksia, joihin voi päätyä esimerkiksi liian hyvältä vaikuttavan tarjouksen tai ilmaisella luvatun tuotteen perässä. Mieti huolellisesti, mistä klikkaat, ja älä syötä sivustoille omia tietojasi, jos et ole varma sivuston luotettavuudesta. Myös verkkokauppoihin on turvallisempaa siirtyä täältä osoiterivin kautta. Katsotaan nyt esimerkkinä siirtyminen Omakannan sivuille osoiterivin kautta. Kirjoitetaan tänne www.kanta.fi. Voit halutessasi tallentaa itsellesi suosikkeihin esimerkiksi sellaiset asiointipalvelut, joita käytät usein, niin löydät oikealle sivulle jatkossa helposti. Selaimestasi riippuen on käytössä suosikit tai kirjanmerkit. Kun olet etusivulla, klikkaa osoiterivin oikeassa laidassa näkyvää tähteä. Nyt nähdään, että suosikki on lisätty ja klikataan valmis -painiketta. Jatkossa, kun avaat internetselaimen, suosikit löytyvät täältä yläkulmasta asetuksista kolmen pisteen takaa. Täällä on suosikit ja kun klikataan sitä, tulee näkyviin, että täällä on tämä kanta.fi. Halutessasi saat suosikit näkyviin myös osoiterivin alapuolelle klikkaamalla suosikkipalkin asetuksia täältä kolmesta pisteestä. Täältä avataan näytä suosikit -palkit ja klikataan aina. Nyt suosikkeihin lisäämämme Omakannan sivu näkyy tässä osoiterivin alapuolella. Ja tästä klikkaamalla pääsemme jatkossa aina suoraan tähän Omakannan etusivulle. Kun käytät asiointipalveluita, ole huolellinen. Toimi rauhallisesti ja opettele rohkeasti uusia asioita. Kysy tarvittaessa apua läheisiltäsi tai digiopastuksesta. Pidä huolta omista tunnuksistasi ja salasanoistasi. Älä luovuta niitä ikinä kenellekään. Kun lopetat palvelun käytön, muista aina kirjautua ulos.